Mä asensin tämmöisen uuden puulattian ja se pitäisi maalata. Ja mä oon putsannut tän jo maalauskuntoon. Putsaus kannattaakin tehdä hyvin, että maali tarttuu kunnolla alustaan, että sinne ei jää pölyä eikä roskia sinne maalin alle. Joo, ja valkoinen väri olisi se mun toive. Technofloor värikartasta löytyy vaaleita sävyjä paljonkin, eli mä luulen, että toi voisi olla aika hyvä väri. No se on semmonen, mitä mä oon ajatellut. Mä valitsen sen. Maalaus tehdään Technofloor Aqua vesiohenteisella lattiamaalilla. Työvälineenä käytetään sivellintä ja jatkovartta. Ei tarvitse sitten konttailla tuolla lattialla ja voi tehdä suoraan seisovilteen työn. No hyvä juttu, säästyy polvet siinäkin sitten. Eli tehdään tosiaan toi maalaus tänään Technofloor Aqua lattiamaalilla. Ja tässä on tämmönen näppärä Easy Open kansi. Pohjamaalauksessa ohennetaan tätä maalia semmonen 10%, eli lurataan sinne vähän vettä sekaan. Ja se maali pääsee tarttumaan vähän paremmin tonne lattiaan. Sitten kun se vesi on sekoitettu tonne maalin joukkoon, niin sitten voidaan ruveta tekemään pohjamaalausta. Mites tää kannattaisi aloittaa? Eli lähdetään tuolta nurkasta etenemään, rajataan ensin toi reuna valmiiksi ja sitten mennään muutama puu kerrallaan tonne loppuun asti ja lopuksi tasataan yhdensuuntaisin vedoin. Ja muista, että se ei saa pysähtyä missään vaiheessa se suti. Miten paljon laitetaan maalia pensseliin? Pohjamaalauksessa ei tarvitse käyttää niin hirveästi sitä maalia, että saadaan semmoinen kuultava valkoinen pinta siihen aluksi, niin se riittää. Eli tämä maalataan kuitenkin vielä toiseen kertaan, eli pinta maalataan sitten myöhemmin. Tää lattia nyt sitten pohja maalattu, mutta puupinta vielä kuultaa läpi. Pohjamaalauksen jälkeen tuo puu saakin vielä näkyä tästä, mutta pintamaalauksessa sit saadaan ihan täysin peittävä lopputulos. Ja ennen kuin päästään maalaushommiin, täytyy tehdä kevyt välihionta, eli tuo pohjamaalaus nostaa semmoisia tikkuja pystyyn tuossa puussa. Joten hiotaan ne sileeksi, poistetaan pölyt ja aloitetaan maalaus. Tää lattia on nyt sitten maalattu 2 kertaa ja hyvin näyttää peittävän. Kyllä joo, nyt on aika kivan tasainen kerros maalia tässä ja maalattu niin kuin lankkujen suuntaisesti nää, niin kivasti on tasottunut toi maali tuohon pintaan. Ja nopeasti tää on kuivunut, koska molemmat kerrokset on maalattu samana päivänä. Koska se voi huonekalut tuoda? Huonekalut kannattaa tuoda vasta muutaman päivän kuluttua, niin sitten se maalipinta on tarpeeksi kova. Helpoksi, hienoksi, värikkääksi, kestäväksi Teknos. Me teemme sen.